On kaunis ajatus, että kirjailija pitäisi kohdata vain kirjailijan teoksissa. Minä opin koko ajan. Näin pohti Tove Jansson kirjassaan Kevyt kantamus ja muita kertomuksia. Ja nyt asiaa saapuu tänne pohtimaan tutkija Sirke Happonen, joka kuratoi Kansallismuseon näyttelyä Rohkeus, rakkaus, vapaus, Moomit 75. Ja myös tämä aiemmin kuultu kävelylaulu on hänen kääntämä suomeksi. Tapa myös taidehistorioitsija Tuuve elämänkerran Tee työtä ja rakasta -kirjailijan Tuula Karjalaisen sekä postdoc-tutkijan Kasimir Sandbackan. Keskustelua johtaa toimittaja ja kääntäjä Keiko Morishita. Olkaa hyvä. Mä olen Keiko Morishita ja mä tulin Suomeen Moomien perässä. Ja silloin mä tulin Japanista. Ja silloin mä sanoin mun kaverille, jos mä en viihdy Suomessa, mä tulen 2 viikon päästä. Siitä on tullut nyt 27 vuotta. Elikkä mä olen viihtynyt tosi hyvin täällä Suomessa. Mä olen nyt pyytänyt teiltä jokaiselta valitsemaan 2 tai 3 kuvaa. Yksi on sellainen, Tove Janssonin, teidän myöskin lempikuva Tove Janssonin tuotannosta tai teoksista. Tuula, olet valinnut nyt sitten perhekuvat. Perhekuva on Tove Janssonin oma perhe sodan aikana 1942. Ja se oli hyvin käänteentekevä teos Toven uralla ja hän teki sitä todella hartaasti ja pitkään. Ja siinä tulee niin kuin se yhteiskunta läpi, eli sota ja hänen suhteensa äitiin, isään ja veljeen. Eli se on hyvin, hyvin niin kuin hänen omakohtaisesti koettu. Ja se oli myös sikäli aika traaginen teos, eli kun hän sai sen valmiiksi ja hän odotti hyvin paljon siitä, koska hän oli laittanut siihen niin sanotusti sydämensä ja kaiken, ja se sai hirvittävän huonot arvostelut. Se haukuttiin. Suomi oli aika, sanoisin ehkä pikkumainen maa silloin, eli meidän taide-elämä oli hyvin, hyvin autoritaarista ja miesvoittoista. Ja taidekoulutus oli myös sitä samaa, siinä Tuve joutui olemaan, niin kuin muutkin tietysti naistaiteilijat silloin. Eli Tuven yksi merkitys on siinä, että hän oli hyvin ponnekas, sisukas ja hyvä taiteilija ja naistaiteilija. Hän ei nauttinut siitä, että häntä niin kuin vieroksuttiin, mutta hän ei myöskään alistunut. Sota tulee läpi, tulee enemmän ehkä Tuven maalauksissa kuin useampien suomalaisten taiteilijoiden. Hän jopa maalasi näitä pommisuojia ja hän tietysti Garmin piirsi näitä sodan kauhuja, jotka ovat siis aivan uskomattoman vaikuttavia. Ja siinä niin kuin sota tulee raasti esiin. Ja hän teki sen, niin kuin, hän ei välittänyt tästä niin kuin meidän niin kuin, kun piti vaieta sodan kauhuista ja piti niin kuin luoda tämmöistä positiivista energiaa, vaan Tove Jansson näytti sodan aivan kaikessa kauheudessaan, nälänhädän, kaiken sotimisen, kaiken. Että hän ei myös suostunut siihen. Ja sitten myös se, että hän teki kaiken tämän omalla nimellään, jota hirveän harvat siihen aikaan. Meidän täytyy ajatella sitä sotaa, ja ei me tiedetty, kuka sen voittaa ja miten Suomen käy. Ja jos olisi käynyt jotenkin toisten, niin hänen olisi käynyt kyllä todella huonosti. Ja sä kerroit, niin mainitsit myöskin Garmun-lehdestä, ja itse asiassa Sirke on valinnut se Garmun kuvat. Mä valitsin tämän ihan sillä tavalla. Yhtäkkiä tämä kansikuva tuli mun mieleen ja halusin ottaa sen takia, että siinä näkyy jo jotkut sellaiset tärkeät elementit, jotka Tuven taiteessa on esillä sekä niin kuin kuvissa että teksteissä, sarjakuvissa ja näin. Eli tämä on siis tämmöinen juhannusnumero vuodelta 1942. Eli silleen tämä liittyy vähän tähän aikaan, mistä Tuula just puhui myös.
siellä Garm-koira, joka on tämmöinen vallan vahtikoira, siis tämä Garm-lehtihän oli tämmöinen poliittinen yhteiskunnallinen satiiri. Ja Tove Jansson kuvitti sitä teini-ikäisestä lähtien, mutta tämä, ja hänen äitinsä jo sitä ennen, niin tämä Garm-hahmo on Signe Hammarsten Janssonin hahmo. Eli silläkin lailla, että se tavallaan se joku niin kuin äidin tämä ammatin vaikutus, niin sekin näkyy tässä ihan konkreettisesti tässä kuvassa. Mitä siellä on? Niin siellä kaukana näette tuolta ehkä nuo kolme, jota ei ehkä heti huomaa, mitä tuolla tavallaan korkealla niin kuin taivaan tasossa on. Jotakin sotakoneita siellä on lähestyvässä. Ja sitten tämä koira täällä matalalla kasvillisuuden keskellä. Kasvillisuuden, jonka kuvaamiseen niin kuin Tuve aina käytti paljon energiaa. Mä nyt ihan aina, mutta siis kukkavyörytys on niin kuin nähtävissä hetkittäin niin kuin sarjakuvaruuduissa esimerkiksi, että se ei niin kuin mahdu sinne. Ja monesti sellaisissa tilanteissa, missä ei tarvitse, näissä Garmissakaan niin kuin ei tarvitsisi sitä kasvillisuutta sinne ja niitä kaikkia kukkia, niin siellä ne silti on. Ja nyt sitten olisi Kasimirin vuoro, että itse asiassa minulle olet ensimmäinen henkilö, joka on tutkinut Tuven aikuisten romaanit. No, ja en varmaan ensimmäinen, joka on tutkinut niitä, mutta joo, tutkin siis Tuve Janssonin novellistiikkaa tässä meidän hankkeessamme. Ja, mun ensimmäinen kuva on varmaan tuo mystinen maisema, jossa yes. Sen tuohon. Tulisiko semmoinen maisema? Näkyviin. Yes. Olisiko se, joo, siinähän sinun se on. Lempi vai onko tämä edustava? No, Tuve. Tämä on vähän sekä että. Ehkä tämä on niinku Tuven maalauksista mun ainakin yksi lempi maalauksista. Tuula tästä kirjoittaa hirveän hienosti omassa kirjassaan. En osaa niin hienosti tätä analysoida, mutta mun mielestä tässä kuvassa tulee esiin se, että miten monta tasoa ja maailmaa Tuven tuotannossa on koko ajan niin kuin yhtä aikaa läsnä. Että tuolla takana näkyy tuommoinen moderni urbaani maisema, siellä on suurkaupunki. Sitten taas tuolla vasemmassa reunassa näkyy merenranta, kallio ja joku tuommoinen yksittäinen mökki tai torppa siellä kalliolla. Tämä Tuve Janssonin rakastama merimaisema siellä. Ja sitten tässä etualalla tämä teoksen otsikossakin esiin tuleva mystinen maisema, tämmöinen vähän sadunomainen, unenomainen taso, joka sitoo nämä kaikki yhteen. Ja nämä on niin kuin mun mielestä paitsi Muumeissa, niin myös tässä niin sanotussa aikuistuotannossa niin läsnä tämmöinen monimaailmallisuus ja tämmöinen moneen suuntaan kurkottaminen yhtä aikaa. Mä haluan myöskin vähän niin kuin kysyä teitä, että kuinka te olette päättynyt, miten te olette päättynyt tutkimaan Tuvea? Ja erityisesti Tuula, että kun olet kirjoittanut Tuven erämän kerran, selkeästi tämä yhteiskunta vastaanotto on muuttunut todella paljon mun mielestäni, että Tuven näyttely oli Ateneumissa hirveä jono loppuvaiheessa ja joka vuosi kesällä mä käyn Pellingissä, jossa Tuve on viettänyt kesää ja siellä esimerkiksi Gruvharun vierailu viikossa. Nyt siitä lähtien siellä on tosi paljon ihmisiä. Ja nyt ihan niin kuin se korona-aikanakin on nyt rajoitettu hieman, mutta siellä ihan niin kuin se saaressakin on jopa jonot pitkin. Että ihmiset näkee hyvin nykyään, mutta miltä tuntuu, että kuinka olet päättynyt ihan niin kuin Tuvea tutkimaan ja minkälaiset vastaanotot myöskin olet saanut? Joo, se oli vähän kiemurainen polku mulla. Eli mä oon väitellyt aivan toisen tyyppisestä taiteesta, mitä Tuve edusti. Eli konkretismista, abstraktista taiteesta. Eli täysin Tuvehan on taiteilijana, kuvataiteilijana myös tarinankertoja, niin kuin hän on kaikessa. Ja sen me tiedämme kaikki. Ja minä tein puhtaasta abstraktin taiteen tulosta Suomeen.
Ja siinä yhteydessä kyllä hänet tapasin, koska yksi näistä meidän abstraktikoistamme oli Sam Vanni, joka oli niin. Tuuven opettaja, ystävä ja rakastaja pitkän aikaan. Haastattelin Tuuvea Sam Vannista, heidän yhteisistä vuosistaan. No, se oli sitä aikaa, ja sitten jossain vaiheessa aloin ajattelemaan, että minun pitäisi varmaan kurkistaa sinne mitallin toiselle puolelle, eli mitä jäi peittoon minulta. Toki mä nyt tietysti taidehistorioitsijana tiesin aika paljonkin asioista, mutta en sillä tavalla syvällisesti ja tunsin Tuuven, en syvällisesti. Tunsin sen niin kuin joka mies ja maalaukset jonkun verran. Mutta sitten ajattelin, että minä aloitan tämän toisen puolen tutkimisen Tove Janssonista ja sitten huomasin hyvin pian, että eipä siihen ketään muuta mahdu. Ja sitten selitin Ateneumille, että niin aikomani näyttely on nyt muuttunut, että siitä en tee, vaan tekisin tästä yhdestä, joka tuskin mahtuu edes Ateneumin seinien sisälle. Ja teen kirjan, joka itse asiassa olisi pitänyt olla kuusosainen, mutta kustantaja sanoi, että yksi riittää. Ja pakko oli siis supistaa. Te olette nyt ihan niin kuin samassa Tove Jansson -kompanjan hankkeessa. Joo, on nyt 2018 alkanut tutkimushanke, jossa on tarkoitus tehdä tämmöinen companion kirja Tove Janssonin tuotannosta, että tämmöinen ikään kuin seuralainen lukijalle, että se kourassa voi sitten käydä näitä Janssonin tekstejä ja teoksia tutkimaan ja löytämään niihin uusia merkityksiä. Joo, kyllä. Ehkä haluaisin sanoa niin kuin tästä tilanteesta niin kuin nykyyhteiskunnassa, miten itse olen kokenut, että se on niin kuin muuttunut tänä aikana, kun aloitin tutkimaan, tekemään väitöskirjaa Tove Janssonista, kuvasta ja sanasta 2000-luvulla, niin mulle sanottiin, että sehän on jo käsitelty, että Tove Janssonista on jo riittävästi tutkimusta. Tänään me nähdään, se on alkamassa. Niin. On Ateneumin näyttely, Tuve-elokuva, ja kun mä oon tässä melkein, ei nyt ihan 20 vuotta, niin myöskin opettanut yliopistolla, ja miten nuoret ihmiset suhtautuu, niin kuin, no niin kuin aina on pidetty, mutta nyt on niin kuin sellaiset liekit palaa, että jotenkin ne ilmeet muuttuu, ja esimerkiksi eilen, kuinka sitten kävikään kuvakirjan kanssa, ja kuka lohduttaisi nyt, ja meillä oli vaikka mitä muita teoksia, niin ne oli ympäri tuolla keskuspuistoa tekemässä niitä, ja siis se niinku, semmoinen niinku, flow ja muuta, niin mulla on 4L-sanaa, mitkä mun mielestä on tällä hetkellä pinnalla Tove Janssonissa, joka on tosi tärkeää. Yes. Leikki. Aina voi leikkiä, aikuisen pitää leikkiä, taiteilijan pitää leikkiä. Lohtu, joka ehkä on just sitä, että nyt vaikka tässä vaikeassa ajassakin ollaan räpistelty ja muuta, niin siis on olemassa joku idylli, on olemassa mahdollisuus, että ihmiset kohtelee toisiaan hyvin ja hyväksyy erilaisuuden, että kaikki hyväksytään. Niin kuin tämä, mikä tavallaan se semmoinen, jopa hemulit, jotka, niin kuin, jotka sitten on tämä kolmas latteuden vastainen taistelu, eli kuinka hienosti hemuleiden kautta esimerkiksi Jansson kuvasi tämmöisen latteuden perikuvan, kun säännöstä kiinni pitäminen, järki, hyöty, ajattelu, kuinka kulttuuri esimerkiksi nyt korona-aikana ajettiin niin kuin alas näillä argumenteilla, että hemulit on järjestelmällisiä, saa aikaa hyvin paljon hyvää, mutta älkää päästä niitä kuin vetämään sitä koko juttua. Niin kuin kelaan äkkiä. Ja sitten tämä ei ole ihan L, mutta on siinä L, tämä elämän ilo, elämän voima. Niin kuin se, että meillä pitää olla syy, miksi täällä niin kuin eletään, miksi nuori ihminen haluaa elää tässä maailmassa olla ja sanoa. Niin sen mä niin kuin koen, että ne mun opiskelijat saa sitä niin kuin näistä Janssonin eri teoksista, ja niille on niin kuin henkilötärkeä koko se kaari, niin kuin kaikki kirjallisuus, kuvakirjoista, novelleihin, aikuisten romaaneihin tämä, ja sitten luonto, että kun Muumipeikko vuonna 1946 kirjassa Komeet jakten ystävineen sukeltaa niin kuin lasinkirkkaaseen veteen,
joka on täynnä rakkolevametsiä, miten se inspiroi Tuuvea niin kuin, silloin, olisiko nykyinen samea meri niin tehnyt. Meillä on niin kuin, tavallaan niin monta asiaa, niin kuin tämä luonnon niin kuin, arvostaminen ja siinä oleminen, myrskyt ja sitten suojaiset kanervikot, joihin me voidaan mennä makaamaan lukemalla Tove Janssonin teoksia. Pitäisi nyt lähteä, mutta kiitoksia vielä. Kiitos. Kiitos. On se, että esimerkiksi jos ollaan metsässä, me olemme